No niin, morjesta vaan, se on Juissi täällä ja Muumina tutkan parissa. Eli, missä me viimeksi jäätiin? Mulla on nähtävästi kaksi timanttipikkiä. Ai niin, mä sain toisen niistä. Joo, niin se oli. Muisti ei pelaa. Siellä onkin päivä. Tässä uudistetaan yksi kulta ignotti hittoon. Ja sanon tässä välissä, että jos webcamissa on häiriöitä, se johtuu vaan siitä, että mulla on paskavalaistus mun huoneessa. Asialle en mahda mitään juuri nyt. Ja mä veikkaan, että voisin käydä tutkimassa näitä lähialueita tästä ihan ekana. Hakkaamassa vähän puuta samalla. Voisin kyllä tehdä timanttimiehen. Timantteja oli muistaakseni. Tikkuja tarvitaan. Tosiaan, mä oon vaan pitänyt taukoa videoiden teossa, että mä oon kuvattu vaan se yksi Skyblock-juttu. Josta ootte varmaan saanut pari videoa nyt tähän mennessä. Mä olin vähän flunssan tapausta ja sit mä ajattelin, että mä virittäisin. Hetkonen, onks muista, on se tuolla reunassa vaan. Joo, sori. Mä sekoilen omia niin, että mun uuden webcamin paskani kanssa. Mä en oo käynyt Muminassa tosi pitkään aikaan ja mä oon sanonut suoraan, että se johtuu siitä, että kun mä en oikeesti enää mun Minecraftin kiinnostus on pudonnut tosi alhaiseksi. Että mä en vaan enää huvita pelata Minecraftia. Se on pieni ongelma. Mä näen sen pienenä ongelmana, että mulla on vaan se, että mä niinku rupean ajattelemaan, että mä voisin pelaa Minecraftissa. Mä rupean niinku, tulee saman tien jotain muuta. Mä heti sellainen, no ehkä ei Minecraftia kuitenkaan. Ehkä mä teen sitä etänä. Mieluun. Se on jännä. Mä oon nyt vaan huomannut sen, että niinku mun innostus on ihan poissa tästä pelistä. Mutta mä yritän parhaani kuitenkin kuvailla tätä. Olla iloinen ja ahkera näissä videoissa. Että se ei vaikuttaisi niinku mun sarjoihin. Se, että mulla ei ole kiinnostusta mitenkään hirveästi. Mutta voi olla, että Minecraftia rupeaa tulee harvemmin, jos mä keksin jonkun muun hyvän pelin, mistä kuvailla, niin sitä rupeaa sitten tulemaan varmaan vähän aktiivisemmin. Tässä välissä on se hyvä hetki, kun mä voin sanoa, että saatte ehdottaa, mistä peleistä haluaisitte katsoa. On niin ruuan koti. Eli tosiaan, tällä farmilla. Mä tiedän, että te haluatte Muminaa, koska, no, tää on yksi eniten katsotuista sarjoista minulla GTA-MCn lisäksi. Ja ehkä mä tässä välissä voin sanoa, että Hexit on pitkällä tauolla. Tuskin palaa. Jos palaa, niin se on uudella maailmalla. Se on vaan, että mä tein semmosia valintoja siinä maailmassa, että ei siinä ole enää mitään kuvattavaa. Harmillista, mutta totta. Voisin tietysti laittaa nyt porkkanakin kasvamaan. Mitenkään typerä temppu olisi. Ja sitten tosta webcamista, mikä nyt tällä hetkellä on. Mä voin sanoa, että siitäkin saatte sanoa, että haluatteko työtä sen sinne. Ja että se ei tule aina siellä olemaan kuitenkaan. Joskus on päiviä, kun valaistus ei vaan toimi silleen, että se olisi mahdollista. Ja nyt mä oon saanut vihdoin tommoset niinku hankittuu semmosen vihreän kankaan, mitä mä voin käyttää tossa. Ja streameissä tuun ainakin käyttämään. Aina kun se vaan toimii. Kun huomioidaan, että mun huoneessa on kaksi lamppua. Mun pitää hankkia joku pari lisävalaistusta, että mies hanto toimii täydellisesti. Siellä on niitä häiriöitä välillä aina. Entäkin jos kamera edestä heilahtaa jotain, niin ne huomaa, että tulee tommoset pikselöintiä.
Tai jos menen siirron näin, niin huomaat, että tausta rupeaa menemään. Jos mä niinku yritän katsoa vaikka jotain tässä, mitä tuossa tapahtuu, niin tausta rupeaa väreilemään. Mut jos mä pysyn täällä näin, niin se toimii välillä ihan hyvin. Toisaalta tällä hetkellä mulla on se, että mun pitää saattaa vähän korkeammalle tuo kangas. Mä istun tällä hetkellä tosi epämukavasti, koska jos mä istun normaalisti, mun puuttuu päästä pala. Mä istun vähän tästä tälleen alhaalla, johtuen siitä, että se kangas loppuu tuo. Niin. Mun pitää keksiä konsti, millä mä saan sen ylemmäs. Toi mun tukijalka ei anna enää yhtään ylemmäs sitä nostamisvaraa. Sinänsä on tällä hetkellä semmoinen pieni ongelma. Sen kun ratkaisen, niin sitten tää homma toimii. Mä hertsäisin, että mä laitoin oma facecamini näkyviin tonne. Paski. Ysy. Mun pitää tää tähän chestihuoneen johonkin. Näin. Katsotaan, onko mulla jossain täällä vielä jotain käytäviä, jota ei ole käytetty. Muuta kuin tuo. Ei oo. Pystyisikö tohon suuntaan? Laajentamaan sen verran, että tänne se on se useamman kuin yhden chestin huoneen. En chestihuone paljon tilaa sinänsä tarvia. Ne vaan niinku tuohon kaksi chestiä. Joo, se itse asiassa riittää vähäksi aikaa minulle. Nolleilla. Eikö hemmin, että näitä käy, kun pitää olla Dark Oak-ovi. Uh-oh. Pien Lucky Peak, mun palveli selvästi tekee jotain. Kyllä ne topit on vähän liikaa. Ei mun ihan vielä olisi pitänyt noin tehdä. No, meni jo. Jaa, kai mä voisin tässä samalla hypistää sitä Juicy Craftin asiat, että... niin. No se on palannut nyt. Varmasti olette huomannut. Että mä jaksoin taas päivittää kaiken ja... laittaa sen päälle. Ja siellä on ollut tosi hyvin pelaaja aktiivisesti ja tainnut nyt jo 1000 ihmistä käydä sen jälkeen, kun uudelleen käynnistettiin. Ja sitten silloin totta kai niitä kysymyksiä, että onko se Kraken? Ei ole ja se ei tule koskaan olemaan. Koska se on mun tapani mahdollistaa se ylläpitäminen. Verhana, jos mä teen sit Kraken servun, niin on niin täynnä paskaa, ettei sitä kestä kukaan. Okay. Muuten mä saan tähän vielä 2 chestia laitettua. Mä en tiennyt, mä en muistanut tää, että... joo, tohon tulee chestia ja tohon tulee... ei näin. Näin. Joo. Chesti, chesti. Joo! Tästä tulee hyvä chestihuone. Tästä tulee paljon enemmän tulee kuin mä kuvittelin. Kun katsoo olettais läbit, niin...
homma toimii. Hyvästi kes läpi. Tästä tulee hyvä. Ja sit tosiaan 11 000 tilaajat tuli täytää. Ei perana siis... Mistä ei tulee? Hän tajua. Ja tuli samalla mieleen sekin, että minun kiroiluvideoilla. Niin. Mä tiedän, että joitain se voi ärsyttää, että mä kiroilen, mutta mä en tule tekemään sille kuitenkaan mitään. Mä en tule sensuroimaan mun videoista kiroilua, koska se on sit parhaillaan pelkkää piippausääntä. Tai pelkkää mutetettu. Ja eihän se, että kukaan eikö semmoista katto. Että, niin. Valitettavasti se on niille ihmisille, jotka ei halua sitä kuunnella. Se on vähän ikävä juttu, mutta... En mä oikein nyt niinku... Niin. Miten mä selittäisin, että se niinku... Ois järkevää, en mä tiedä. Onks mä tiedä näitä näin, kun mä voisin... Tehdä näin paljon nopeammin. Edellisesti varmaan riittää alku. Testataas. Jep, ne saa auki tosta. Ai niin, näissä nykyisin nuo. Kätevä. Nui. Mennäänkö mä maan alla? On mun inviset lasen varre. Joo. Ei jaksa tyhjentä inviä nyt sitä varten. Mulla on vaan kaksi soihtua. Missä mulla on tuosta hiiltä? Tuon. Mutta hänellä. Ja mulla ei oo vettä tuolla alhaalla. Anteeksi. Tässä onkin tuo EXP. Olisi tässä Pavneri. Aika juoksemassa tuolla toisessa päässä, että onko sehän mainittu sinne asti. Fuck. No, kenen mainito onkaan, niin toivottavasti pysyy kaukana. Tästä on minun mainialue. Minun mainit oli tässä ensin. Irtonainen käsi täällä. Moi. Mitä kuuluu? Joo. Joo. Tällä kertaa mä en jaksa kyllä speeduppaa tätä. Mä höpisen jotain järkevää. Jotain järkevää. Ei. Ei sitten. Eli joo. Joo. Joo joo joo. Mä keksikään mitään selitettyä tähän. Mä voisin voinut yrittää, mutta ei. Hyvä. No niitä häiriöitä, joista mä selitin. Niitä on tommosia tuolla aina välillä. Okei.
Jatketaan ilman facecam. Me ei vissiin tarvikka. Ah, mä tiedän mistä toi tulee. Perkeleen aurinko! Joo, jatketaan ilman facecamia loppuun, eikä tuo ei... Nyt halunnut ottaa olla yhteistyössä meidän kanssa tuo aurinko. Toisena aurinko rupesi paistamaan, mä en osannut odottaa sitä. Koska oli pilvistä, kun minä aloitin. Ja mä randomia vaan. Tässä on kunnon verho tuohon ikkunan. Niin, mä en jaksanut. Sillähän ton saisi estettyä, kun olisi verhoikkunassa. No. Joo, joo. Eli... Niin, tähän mä olin sanomassa. Niin Tampereen miitti, mikä nyt on 4. päivä ensi kuuta, mikä on lokakuu. Niin minä en ole tulossa sinne. Sanotaan sen tässä videolla, en ole tulossa, koska... No en pysty tulemaan sinne. Valitettavasti olisin halunnut tulla, mutta ei ole mahdollista tällä kertaa. Katsotaan sitten seuraaviin miitteihin. Tampereella on myös aika pitkä matka olisi ollut, että se olisi niin kuin 3,5 tuntia autossa istumista, jos mä olisin sinne lähtenyt. Se nyt ei ollut se syy. Väsynyt haukutus. Nyt se aurinkokin meni takas pilveen, mutta miehki laittaa enää facecamia takas. Siinä oli kyllä ihan malli esimerkiksi, mitä mä meinaan, jos mulla voi olla pieniä facecam-ongelmia. Niin on sit niinku osapuilleen tommosia. Ei löydy mitään, vähän pieni tämä mun kaivosalue vissi. Se tuon mypin kaivos vieressä, niin se on vienyt tästä alueelta kaikki timantit ja muut braudat ja muuten ei tässä enää mitään. Tää lähtee tekemään joku koti johonkin kauemmas vielä jossain välissä. Johonkin hyvin kauas kaikista muista. Jees. Eiköhän se ollut tältä erää siinä ja... Kiitos, että katsot videon ja silleen... Niin joo. Heitähän vaikka tykkäystä ja jotain kommentin tapasta sinne, mitä mä tässä videon aikana kyselin. Mulla menee taas ääni. Ääni ei tosiaan kestä vielä kunnolla kuvaamista, niin... Kuitenkin, me nähdään taas ensi kerralla ja se on sitten tältä erää. Moikka moi!